CSV-datatiedostojen lataaminen taulukon käsittelyohjelmaan on usein hankalaa. Excelin import-toiminto vaatii säätämistä ja silti tietoja ei aina saa sisään oikeassa muodossa. Saati sitten, että ne saisi takaisin ulos toimivaan muotoon. Suurimpia ongelmia ovat yleensä ääkköset ja erikoismerkit, eli pitäisi osata valita oikea koodaus. Tämä on täysin turhaa hommaa. Datan kanssa on kiva tehdä työtä, mutta tärkeintä on päästä sen datan kimppuun helposti, jotta itse analysoinnille jää aikaa. Näytän tässä nopean keinon saada CSV-tiedosto taulukkomuotoon ja heti valmiiksi käsittelyä varten. Avain tähän on Google Sheets. Mennään ensin hakemaan vähän mallidataa. Käyn Ilmatieteen laitoksen sivuilla ja haen sieltä sade- ja pilvisyyshavaintoja tunnin välein 3 vuoden ajalta. Paikkana olkoon Kumpulan sääasema Helsingissä. Noin. Ladataan aineisto omalle levylle. Vaikka aineisto meni levylle, sitä ei tarvitse Finderin tai resurssien hallinnan kautta hakea. Mennään suoraan Driveen. Sen jälkeen otetaan latausvalikosta CSV-tiedosto ja pudotetaan se Driveen. Avataan CSV esikatseluun ja tehdään siitä heti Sheets-taulukko. Sen jälkeen Sheets-taulukkoa voidaan hieman lokalisoida, jotta saadaan data ymmärrettävään muotoon ja pilkut ja pisteet kohdilleen. Noin. Valmista tuli. Seuraavalla kerralla katsotaan sitten, miten tuntikohtaisesta datasta saadaan päivä- tai kausikohtaisia havaintoja irti. Kiitos, että katsoit tämän jakson. Muista seurata kanavaa YouTubesta ja laita ilmoitukset päälle, niin saat tiedon uusimmista videoista. Voit myös seurata minua LinkedInistä ja sieltäkin muista laittaa ilmoitukset päälle, niin löytyy taas vinkkejä ja apuja työhön.